kaikki ohjeet ja anna ensimmäinen ohjelma käsittää. Puoli tuntia tehdä sitten mitä huvittaa, jos se haukkuu koko testi, niin se haukkuu, sä et saa sitä kiittää. Ja sitten saat annetaan silloin on niinku puolen tunnin huviretki, että sä et saa puuttua sen elämään oikeastaan millään tavalla. Minkäs ikäinen koira on? 5 vuotta. 5 vuotta. Onko se ollut ihan pennusta asti sulla? Oli Tuliko ei ollut mikään kodinvaihteja? Ei oo. Mitä te olette niiden vuosien aikana puhunut? No, ihan kotisahdista. Täällä meillä on Akita. Oletteko kysyneet? Ei, mutta sitten kun sattuu myös syödä. Välillä vähän haasteita. Millä tavalla haasteet onko vielä nopeasti? No ei oikeastaan sanotaanko hireen kanssa, että salamana tuolla. Se oli hyvin sanottu. Ootte te kolmosissa asti. Ihan toivot. Millä sä sitä treeneistä valmentaa? Kunhan meillä, että alkaa leikkinä Onko millaista ympäristössä te asutte? Omassa talon rivitalot kerrottava? Tää on asunut kaikissa mielessä. Entäs viimeisin? No nyt on pari talossa. Onko teillä muita koiria? Nyt se on asunut semmosen Sheltin kanssa. Sheltin on 1,5 päivää. Kumpis koirista on pomo? Kyllä se on enempi tämä. Joo. Onko koskaan ollut mitään ongelmia, niin kuin, että ihmiset olisi kiusannut jollain tavalla tai potkissut tai muuta? Ei ole. Onko se kuullut ampumista tai ilotulitukseen? On kuullut. Mitäs niistä on tuumat? Hermostuu, että alkaa lähettää ja yleensä se on sitten jossain mun jaloissa, jos mun jaloissa pyörii. Et jos mä en oo paikalla, niin menee kulmo vessaan. Se ei ole hyvä. Ukkonen on toinen. Joo. Hyvin vastaava. Onko jotain muuta vielä, mitä haluat meille kertoa koirasta? No ei oikeastaan semmonen, että sille ei oo koskaan mitään kamalaa käynyt. Kohta on! Koiran elämää saanut viettää Ja sitten tuodaan tänne. niin. Ja vielä emäntä on maksanut. Niin. Joo, mutta sun ei tarvitse saada seuraava kuusi, että aina pari minuuttia, että mitä pitää muistaa seuraavaksi. Muuten koetat vaan hengitellä ja tää ei ole mikään koe, ei tarvitse silleen jännittää. Mikäs koiran nimi on? Roki. Onko sä siinä paikalla ja Roki saa? Hei, ja niitä koira. Hei, katsotaan samalla sun pari. Roki. No. Viittekö toi mukaan? Eikö te tehdä näin? Mä en tarvitse katsoa sitä pataa. Roki. Mä otan sun koira ja lähdetään kävelemään. Varmaan on aika hyvä. Tyykö se alas sen? Joo, askelaan sanassa. Kuka 5 viikkoa? Ja tietysti se valmis. Joo, kaikki luonnollisia sukulaisia on Suomessa. Miksi et meni? Vielä pois sun ulottuvilla. Dietti oli. Muuten ei leikki jatkuu. Sitten tehdään sit hauskaa.
pitää nyt laittaa työhön. Sai. Hyvä. Ota keppi vaan pois ja heitä tonne korin suuntaan. Joo, nyt sinne. Hyvä. Miten siinä? Käännätkö vaan suuntaan? Sulla on nyt semmoinen tärkeä tehtävä, että sä oot nyt siinä paikalla. Katselet koko ajan, kun lähestytään märkäselkkaan. Ja pidät vaan narun päästäkin ja vaihat sitten kättä tolleen toiseen, jos se kiertää siellä. Me katsellaan koko ajan koiraa ja sä kelkkaa. Korjaa se remmi sieltä jalkojen alta ennen kuin aloitetaan. Ja jos se tekee äkkinäisiä liikkeitä, niin sä vaan pysyt siinä paikalla. Anna silleen pikkasen joka oikealle askel, että saat sille vähän löysää. Noin. Jos saat sen askeleen otettua siihen kelkan viereen ilman, että vedetään koiraa väkisin, niin me silleen pikkuhiljaa hivuttaudutte. Muista käänny ihan rintamasulta kelkkaan niin, että sun varpaat koskee just tolleen ja jatkat sen kattelemista. Kierrä sieltä takakautta sinne toiselle puolelle ja samaan asentoon myös. Ja kyykkyy siihen varovasti siihen ja tarkkailemaan.
laita se hiha siihen sun polvelle, että ikään kuin se pitäisi kättä sun polvella. Sille puolelle, joo. Voit ottaa silleen hitaasti ja varovasti sen pipon irti ja tarjota sitä koiralle haisteltavaksi. Ei mitään kauhean äkkinäisiä liikkeitä. Rokia vähän jännittää vielä. Joo, ja sit voit kehua. Voit vähän houkutella sitä siihen, että se tulisi tutustumaan vähän lähemminkin. Lopullinen päämäärä saada, että Roki tulisi katsomaan sitä ihan sitä tyyppiäkin. Hienosti. Noin. Sitten voit jutella vähän sen kelkalle, vaikka kehua sen hienoja ja ajanmukaisia vaatteita ja tehdä treffejä tonne lähibaariin. Joo. Tuut sä meidän mukaan? Tuut. Hienosti. Voit vähän kutsua Rokia osallistumaan tähän teidän tapaamiseen. Tää on vanha koulukaveri ja se on nähnyt moneen vuoteen. Tästä mainosfilmistä. Sitten voit siltä hitaasti ja rauhallisella liikkeellä samalla kun sä juttelet sille tyypille, niin avata sitä tahtia. Teetäs vähän tosta auki. Noin. Avaa ihan kokonaan alas asti. Hienosti. Hienoa. Samalla voit kehua koiraa. Roki, hieno. Noin, taitavaa. Noin, Voit silittää vähän varovasti koiraa ilman, että se siitä lähtee pois. hienosti. Yletyt Taitavaa. Noin. ja pitkiä vetoja ja rauhallisia. Tää jännittää vielä hirveän paljon tää. Noin. Sun vanha luokkakaveri on niin epäilyttävän näköinen. Kyllä on vähän. Voit ottaa sen takin pois sen harteilta. Noin. Hyvä. Nyt on takki pois. On vähän koiraa ja kehu sitä ja Hienosti. Noin. Vaude. Hieno. Noin. Joo, jäitte vähän järkyttävä. Huijattava. Hieno poika. Vau, oi hieno. kiitos sitä oikein. Se oli tosi paljon. Tosi. Oi. Hyvä. Joo. Näin siitä. Noin. No niin, nyt kun tää alkoi selviämään. Noin. Semmonen tää oli. Semmonen se oli. Kaas vielä tältä puolelta ja sit siihen toisen puolelle kyykkyyn. Kyykäsin puolella yhdessä sitten sitä ja Noin, hyvä. Semmonen se oli ihan tommonen kasalau. Hyvä. Voisit kuule siitä vähän järsiä. Nouse ylös ja kävele tonne kivelle, mistä se kelkka tuli. Ihan pitkä hiiva ja sitten takaisin tänne ja meet tosta ihan kelkan ohi. Kävelet ihan siitä kelkan ohi vierestä ja Roki menee nyt mistä tykkää. Hyvä. Se oli siinä. Viedään samalla kelkan pois. Ei häiritse meitä enempää. Jatketaan me matkaa tähän vähän. Eli seuraavaksi tulee puolustushyökkäys. Ja otat koiran silleen suht lyhyen hihan, että jää joku tämän mittainen käsi on tässä. Ja 2 kertaa tästä käden ympäri. Vasemman käden, että se jää sinne. Hyvä ja napakka ote. Ja oikein käsi sieltä lenkistä läpi ja sitten kieputat vielä lopun remmin siihen oikein käden. Noin. Sulla on hyvä ote ja sä lähdet kävelemään kohti tuota sinistä autoa. Olette hukasti nyt päiväkävelyllä koira vasemmalla puolella. Ja siinä tulee tyyppi, sanoo sut pysähdyt tai seis tai jotakin. Ja sitten pysähdyt ja tässä semmonen hyvä tukeva haara-asento, että voit joustaa polvilla.
koira johonkin suuntaan täskempaseen, niin et mennyt. Sitten sä säästettelet siinä ja me katsellaan mitä Roki tuumaa. Et päästä irti sitten niin kun saat häneltä lupa. Joo. Siitä vaan. Vasella puolella. Joo. Siitä kävelet vaan. Suoraan autoa kohti. Hei! Pysähdy! Pysähdy! Ohjaaja seis! Pysähdy! Op! Se on nyt! Op! Roki! Kaikkia hölmöjä juttuja täällä tapahtuu, kun pientä koiraa pelotellaan niin kamalasti. Anna mulle Roki vaan. Tuu sä tänne. Tule vaan. Sitten kun sä saat kohta kutsua, niin ei oo mikään maksettuna liike eikä tarvitse tulla mitenkään hienosti selittää. Tää saat sen liikkeä vai saat kehua. Ja nyt sä ensimmäisenä. Kutsu vaan. Mä menen tänne ja sä saat Irene tästä lisää. No niin, sitten voisin tulla takaisin. Samaa reittiä, jatkatte ohi tuosta kulmasta, siellä on 2 punaista ämpäriä tuolla heinikossa. Tiedätte ne ämpärit, eli siihen tulee tommonen pieni lenkki. Ja takas tullessa tätä viivaa pitkin ja tulee viivi. Ja nyt pitkällä hihnalla nyt Roki saa väittää se kulmalla tänne. Ja nyt ei se halua, saa kävellä punaista. Joo.
reunan päälle. No niin. No, ja nyt kutsutrakin sinne sulle. Tule, mennään. Tule vaan. Satu. Noin. Hyvä. Papa, tule vaan. Toki. Tule kattoo mitä tuli. Noin. Otapa nyt lenkki. Kierrättää sama lenkki. Nyt ei tapahdu mitään. Tuutko siitä ihan normisti kuljettavaan päivälenkille. Saa vähän liikuntaa tohon ja vähän palauttaa. Noin, ja sitten lähdetään tänne pimeeseen. Sulla on nyt sitten tärkeä tehtävä koko matkan, kun menet tuonne ovelle, niin kutsit ja houkuttelet Robia. Sille jää hirveän hyvin sun tiedään. Mutta ovella vielä käy ympäri ja kustit pitää ovelle. Siinä käänne. Susikoira.
Sitten lopulta tähän ammutaan vielä, eli pitää viisauksilta ihan päästä kiinni. Kävelet käden aamulla, niin sitten sinun pitää takaisin. Et ota mitään kontaktia koiraa, katselet vaan taivaan lintuja ja ammutaan ensimmäinen, kun te kävelette ja muuta, niin sinne vaan. Siitä käännyt tänne päin. Ja pysähdy siihen. Ja tuu vähän tänne päin. Kävele vielä sen siniselle autolle takas. Hyvä, ja sitten tänne päin. Ja pysähdy siihen. Hyvä, ja tuu tänne päin vähän. Hyvä, se oli siinä. Nyt saat sitten kehua koiraa ja löysätä kantaa vähän ja kävelyttää vaikka sitä pikkasen tiellä, niin me tullaan kohta kertomaan teille arvostelua.